Moro moro, se on Jarkko tässä ja tänään tehdään pitkästä aikaa remonttia pihalla. Ja tänään remontin kohteena on Lada Niva. Ja mitä mä tähän teen? No, mäpä kerron. Sillä tää on mulla tämmösen pihatraktorina nyt toiminut. Pihatraktorina toimii ja täällä tulee aina silloin tällöin ajeltuu. Ei ihan joka päivä eikä edes joka viikko. Aina silloin tällöin kun tarvii. Täällä on vielä vähän enemmän kuin joutuu romuja liikuttelemaan tässä pihalla. Ja no, tämmönen traktori. Perkele, kattokaa, mä löysin avaimen. Tätä mä oonkin ehtinyt 8 milliä. Mut joo. Tää on siinä. Täällä ajetaan aina silloin tällöin. Niin tässä on se ongelma, että kaasarist hävii bensat, kun tää seisoo kauan. Haihtuu johonkin. Ja sitten no, haihtuu. Sitten kun starttaa, niin joutuu starttaa aika kauan ennen kuin bensapumpuissa alkaa pumppaamaan. Pumppaamaan kaasarin täyteen, että saa tonne bensaa. Et nyt mä ajattelin tehdä vähän parannuksen, sillä. Tässä on se ongelma, että tässä on jälkiasennettu bensapumppu. Tämmönen. Ja näissä jälkiasennetutuissa, no nää on siitä hyvä, että nää toimii ihan hyvin. Ei niinku mitään ongelmaa. Mut yksi iso huono puoli on siinä, että tässä ei ole sitä käsivipua niinku. Mulla on täällä yksi tämmönen ladan orkkis. Tässä on tää pumppu, missä saat kädellä pumpattu. Kädellä runkattu tonne, että se vetää ton kaasarin täyteen bensaa. Niin tää on ihan hyvä, suunniteltu just tämmöseen käyttöön. Tää on näköjään Madein russia, et tää ei kovin vanha oo. Ja en tiedä, vuotaaks tää vai toimiks tää. Ei mitään haju, mut kokeillaan. Käyvä paket työkaluja. Otetaan tää vanha irti ja laitetaan toi tilalle ja katsotaan. Mä pekän hakee työkalut ja laitan varmaan timelapsen käymään. Et tehdään niin. No niin, nyt on vaihdettu tää ja tuntuu, että toimii, kun pumppaa tästä tuolla liikkuu. Polttoaine liikkuu. Koitetaanpa pistää käyntiin. Tää on tässä sellainen työkonemainen sisältö. Ei oo mitään ylimääräisiä pumputuksia. Sulakerasiakin on täällä näin. Siinä ei mitään ylimääräisiä oo. Tää onkin tämmönen työkone. Pumppasko se edes mitään sinne? Niin kaasua vois vähän, itse toi kaasari heittää sinne. Aika huonolta näyttää. Eikö sä sit toimi ollenkaan? Eikö tää sitten toimi vai? Ei niinku mitään.
Vähän vaikuttaa siltä, että toi ei toimi. No perkele. Pitääkö katsoa, onkohan mulla vielä yksi. Olisiko mun vielä yksi toinen pumppu olemassa? Ehkä saattaa olla. Sen takia toi varmaan oli tuon varassa, kun ei se toimi. Kato taas. Tossa olisi yksi. No se kyllä pitää ääntää aika kovaa. Kuulette? Se toimii, sen voi laittaa. En tiedä miten se... Mitenhän se, vuotaakohan se? Enpä tiedä. Sitten mun pitäisi olla yksi vielä. Jossain tuolla. Antaa sen olla. Otetaan toi mikä tuolla. No niin, nyt tuntuu paremmalta. Pumppasin jo ton kaasarin täyteen. Nyt pitäisi lähteäkin. Se toiselle ei saanut pumpattu mitään. Kokeillaan. No niin. Heti lähti. Katsotaan vuotaako se. Tuntuu et ei vuodakaan. Näyttää toimivan. Elikkä... Tää on letkut maassa, mutta tää voi heittää sit roskiin. Oi. Tää voi heittää jo roskiin. Periaatteessa tähän sais uudet tiivisteet, mut viittiinkö sitä ostaa? Perkele sammu. Miksi se sammu? Mikäs sen sammutte? Vai eikö pumppaa enää? Vai hajosko tääkin vittu? Vai hajosko tääkin perkele? En tiedä, katotaan. Katotaas toimiiks tää, kun mä pyöritän tuon startin. Kyllähän se toimii. Nyt siinä on joku muu vika. Jonkunlainen muu vika. Et sitä enkö rupee enää vaihtaa. Oi. Mikäs vika tähän nyt tulee? Kato taas. Tuleeko tänne kaasarille asti bensaa? Voi olla, että siellä oli joku roskakin lähti tänne itse kaasariin. En tiedä. Mitäs käy kun... Ei kyllä sinne tulee... Bensaa tulee. Bensaa tulee, eli vikaa ei ole siinä. Hävisikö meillä kipinä vai mitä tapahtuu? Katotaan. Katotaas, pissin ton pyssyn toho.
No nyt lähti heti käymään. Nyt taas ei tuu kipinää. Joo, ei tuu. Ei tuu kipunaa. Miksi ei tule kipunaa? Tuleeko Puolalta kipinää? Ei tule. Tämähän on mukava vika. Menikö mukaan sytkäboksi? Jos meni, niin aika hyvä tuuri kävi, kun tää on toiminut monta vuotta ihan ilman ongelmia. Niin nytkö sit se hajos? No nyt lähti käymään. En tiedä, oliko vaan huonosti kiinni joku liiti. Varmaan toi oli huonosti. Että joo. Jos tää täältä helvettiin. Taasko sama vika? Voi perse, mä sanon näitä. Joo, se on toi liiti, ei toimi kunnolla. Joo. Eiköhän tää video ollut tässä. Pitää toi liitin varmaan korjata. Sillä tuntuu, että siinä on nyt vikaa. Toi on tommonen pikkujuttu. Tää voi laittaa kunnolla kiinni. Ja joo. Nyt saa varankin käyntiin paremmin vissiin. Pitää vaan toi liitin korjata ja katsoa. Mut joo. Mä sanon moro.